Joskus on hankala tietää, miksi jokin asia on niin mahdottoman hauska. Ja joskus taas ei. Ja tuon jälkeen päätin pukeutua keltaiseen. Ai tuo? Ja se on mehukojuni. Yhtenä kesänä sain mehun myynnille jalkapallon. Siitä tulikin mieleeni, jääkaapissa on mehua jos janottaa. Täytin sen juuri. Odotan innolla, että saan palattuani jääkylmää mehua. Ole kiltti apina. Nuo sortsit, ne olivat lahja mummoltani. Vili ei miettinyt nyt hassuja shortseja. Hän tarvitsi uuden jalkapallon. Ja jos keltahattuinen poika oli pitänyt mehukojua, Vilikin voisi pitää. Hei Vili! Melkoinen helle! Ai, haluat sitruunalaatikon? No, ota vaan. Vilillä oli nyt oma mehukoju. Tämähän oli helppoa. Vau, kylläpä on kuuma. Hei, onko tuo mehua? Kiitos, mutta en tarvitse noin paljoa. Eikö sinulla ole mukeja? Tässä on yhä liikaa. Miten olisi... Noin, tämä on sopiva määrä. Vili ei tiennytkään, että yhdestä mukillisesta voi tehdä 2. Herkullista. Annan sinulle vaivan palkkaa. Tämähän oli mainio liikeidea. Vili ihmetteli, miksi kaikki eivät perustaneet mehukojua. Olepa hyvä. Kiitos. Vili ei tiennyt onnistuisiko, mutta ei aikonut luovuttaa ennen kuin mehu loppuisi. Vili ei puhunut kissaa eikä koiraa, mutta käsitti mitä häneltä pyydettiin. Vilin piti säästellä juomaa, koska hänen piti tienata sillä jalkapallo. Mutta Karkki ja Mirri eivät tienneet siitä mitään. Ne olivat vain janoisia. Haluaisin mehua. Tai ehkä en. Saanko antaa neuvon? Ihmiset haluavat laimentamatonta mehua. Vili päätti mennä paikkaan, jossa kukaan ei tietäisi äskeisestä. Vili, minä myyn samaa mehua. Haluaisitko minun tulevan sinun kotiisi tekemään apinajuttuja?
Valitettavasti jotkut eivät pitäneet kilpailusta. Toiset taas olivat liian kiireisiä. Hei, meillä on sinulle lahja. Upouusi jalkapallo. Vau, te olette ihania. Mennään heti pelaamaan. Joo, mennään vaan. Selvä. Kiitos pallosta. Ja toiset saivat jalkapalloja. Vili oli valmis lopettamaan, mutta päätti yrittää vielä kerran. Siinähän sinä olet, Karkki. Olen etsinyt sinua koko aamun. Hei, Vili. Ai, onko tämä sinun uusi mehukojusi? Oletko tienannut? Voi, pyydä juomasta rahaa, Vili. Nyt Vili tajusi, mitä keltahattuinen mies tarkoitti. Hän tienaisi rahaa ja ostaisi pallon. Mutta jos kukaan ei halunnut mehua ilmaiseksikaan, kuinka Vili saisi siitä maksun? Hei, kuulitteko? Jääteenauto hajosi eläintarhassa ja elefantit joivat kaiken teen. Se oli kuulemma matkalla rakennustyömaalle. Nyt ne raukat ovat aivan kuivin suin. He ovat varmaan kovin läkähtyneitä ja janoissaan. Ajatteletko samaa kuin minäkin? Onpa kuuma. Myytävänä kylmää mehua apinan kojusta. Mehua. Mehua! Siunattu apina. Kiitti, apina. Vau, kauppa käy kuin rasvattu. Selvä. Seuraavat 4. Olkaa hyvät. Todella hyvä. Kiitos, Vili. Hyvää mehua. On joo. Yksi, kaksi, kolme. Oh. Sinun pitäisi myydä nuo kaikki, jotta voisit ostaa jalkapallon. Mutta jonossa ei ole ketään. Anteeksi, tekö myytte mehua? Hei, täällä on mehua, tulkaa kaverit. Taas 4 asiakasta. Vilillä oli vain 2 mukillista mehua. Vili, saanko 4 mukillista? Apinalta loppui mehu. Mistä saamme lisää? Vili muisti, kuinka 2 mukillisesta voi tehdä 4. Hyvin tehty, Vili. Puolesta lasista puolikas hinta. Kiitti, Vili. Virkistävää. Se tuli tarpeeseen. Parempaa kuin uskoinkaan. Apina osaa kyllä asiansa. Vau, tienasimme paljon rahaa tänään, Vili. Myimme mehusi viimeiseen pisaraan. Mutta mehu ei ollut Vilin. Odotan innolla, että saan palattuani juoda jääkylmää mehua. Mehu piti palauttaa ennen kuin janoinen keltahattuinen mies tulisi kotiin. Vili, mihin kaikki mehu katosi? Kävitkö sinä mehun kanssa ulkona?
Ai juu, jalkapallomme oli rikki, joten ostin uuden. Se onnistui. Vili perusti mehukojun ja sai jalkapallon. Ja keltahattuinen mies oppi, millä keinolla Vilin saa nauramaan. Vili viihtyi melkein missä tahansa. Kaupungissa tai maalla. Mutta iloinen orava hyppi puusta puuhun, koska se ei viihtynyt muualla. Hei, onko tuo iloinen orava? En tiedä, mitä tuo mies puuhaa. En ehtinyt nähdä kunnolla. Mutta utelias Vili ei sietänyt salaisuuksia. Haluat siis mennä katsomaan, mistä on kyse? Hyvä on, mutta muista, ole sitten kiltisti. Hei Vili! Juku, kaupunkilaiseksi hän juoksee aika lujaa. Vili näki työmiehen tiellä ja meni katsomaan, mistä on kyse. Ettekö tiedä? Tänne asennetaan liikennevalot. Liikennevalot maaseudulle. No, nykyaika ehtii kai tännekin. Iloisella oravalla oli kiire, koska sen piti kerätä pähkinöitä talven varalle. Ja se löysi niitä paljon puiden alta. Oi, noi oksat peittävät valot. Näkemiin. Orava oli varma, että oli tullut tätä kautta. Ja mikä tuo hökötys oli? Mitä täällä tapahtui? Tien yli ei päässyt turvallisesti. Vili huomasi, että ihmiset pitivät punaisesta. He kaikki pysähtyivät katsomaan sitä. Mutta punaisesta pitävät eivät pitäneet vihreästä. Kun vihreä valo paloi, kaikki ajoivat pois. Ja kun keltainen paloi, ihmiset vain hidastivat vilkaisemaan sitä. Valot vaihtuivat koko ajan. Ihmiset eivät ehtineet ihailla lempivärejään. Vili päätti tehdä tilanteesta reilumman kaikille.
Vili peitti yhden puolen vihreällä, sillä täytyihän senkin olla jonkun lempiväri. Yhdestä puolesta tuli keltainen siitä pitäville. Ja viimeisestä punainen, josta ihmiset tuntuivat pitävän eniten. Vau, kerrankin pelkkää vihreä valoa. Mahtavaa! Vili oli iloinen. Vihreä valo oli menestys. Eikö tuo valo vaihdu ollenkaan? Hieno idea! Inhoa pysähtymistä! Keltainen, siitäkin pidettiin. Eikä tuo valo vaihdu ikinä vihreäksi. Mikä määrä autoja? Punainen oli suosittu väri. Tämä oli Vilin ideoista paras. Mutta iloinen orava ei ollut niin iloinen. Koska kukaan ei pysähtynyt katsomaan vihreää, se ei uskaltanut ylittää tietä. Ehkäpä muutkaan eivät arvostaneet Vilin työtä. Miksi jono seisoo? Liikettä! Vili ei käsittänyt, miksi he kiukuttelivat. Jolleivät he pitäneet punaisesta, mikseivät he vain ajaneet sen ohi. Ohoi, Vili! Hei, Vili. Tämän takia kyllä kannattaisi kulkea veneellä. Hei Keijo! Hei, Veijo. Vili, muistat kai veljeni Veijon? Hei Vili! Minä olin matkalla pohjoiseen ja näin tämän jonon täällä. Ajattelin tutkia asian. Jokin on vialla. Kiitos, Veijo. Ai, sinäkö tämän teit? Mutta Vili, olet kaupunkilainen. Näet liikennevaloja joka päivä. Etkö tiedä, miten ne toimivat? Vili kiinnitti huomiota vain jalankulkijoiden valoihin. Muut valot olivat autoille. Eikä hän ajanut. No, olet nuori ja olet apina. Mutta voisit kiinnittää huomiotasi tärkeisiin asioihin. Simppeli juttu. Vihreällä pitää ajaa, keltaisella hidastaa ja punaisella pysähtyä. Liikennevaloihin ei saa koskea silloin, kun ne ovat päällä. Onko selvä? En edes käsitä, miksi tänne korpeen sellainen laitettiin. Ihan hölmöä. Valot sammuivat. Mutta mitäpä tuosta? Ei niitä ollut siinä eilenkään. Mutta eilen orava pystyi ylittämään kadun oksia pitkin. Sitten Vili keksi, miten voisi auttaa oravaa. Koska Vili tiesi nyt, miten valot toimivat, hän voisi vaihdella niitä. Vilin johdolla liikennevalot toimivat paremmin kuin ennen. Ainakin oravan mielestä. Vili, lupasit jättää ne liikennevalot rauhaan. Ahaa, ne ovat menneet rikki.
loikki. Anteeksi, Vili, mutta tulepas alas. Hei, tuohan on se sama orava, joka loikki tien poikki oksia pitkin. Katkaistiinko ne oksat liikennevalon takia? Koko valoa ei edes tarvita. Liikenne on vähäistä. No, Vili, orava, kana ja tiput myös. Minä aion korjata tämän tilanteen. Se on työtäni. Kävi ilmi, että valo oli pantu väärään paikkaan. Se kuului oikeasti kaupungin keskustaan. Veijo Pulska ja Keijo Pulska virittivät oravalle reitin siksi aikaa, kunnes oksat kasvaisivat. Ja Vili päätti tarkkailla tästä edes liikennevaloja. Ehkä jokin niistä kaipasi apinaa.